Sopikin nukkuu vaan. Ilma nukkuu. Merikahtelo lintuja. Meri. Näkyykö lintuja? Huomenta. Meinaa yrittää aurinko paistaa risukassa. Torstai päivää. Ei tuu tähänkään videolle mitään ihmeellistä touhuu vielä. Yrittää tässä päästä nyt takaisin elävien kirjoihin. Tänään on 6. päivä. Ilman vahvoja kipulääkkeitä ja niin jauhan edelleen tästä samasta asiasta vielä tämän videon verran ja sen jälkeen tehdään jotain muuta sitten. 6. päivä ilman. Nyt on ensimmäinen päivä, kun tunnen olevani elossa. Pikkuhiljaa. Tämä alkaa tuntua olevan ihan niin kuin oikeasti vuoton puolella tämä homma. Voipa sinne vielä tulla takapakkiakin, mutta eilen olin yhteydessä, minulla on terveyskeskuksen puolella oma hoitaja ja oma lääkäri, heihin yhteydessä ja mietittiin, millä saatais nyt ukko nukkumaan ja ne levottomat, mahottomat, todella mahottomat levottomat jalat pois. 4 yötä meni yhteensä 3 tunnin suunnilleen unille. Tai jottaa sinne päin. Ja alkoi tuntua, että rupeaa niinku pää pehmenemään. Tai 4 vuorokautta. En siis nukkunut päivälläkään, kun en pystynyt nukkumaan. Niin, olin yhteydessä sinne omaan lääkäriin. Sehän ehdotti ensimmäisenä sitä, näitä miedompia opiattipohjaisia keventämään tää laskuu siitä viimeisestä vahvemmasta nollille. No miehen kieltäytyy siitä, että ei. Nyt ei niitä. Et pitää keksiä joku muu keino, että saisi nukuttua. Ja siinä sitten mietittiin ja pohdittiin sitä lääkärin kanssa ja sieltä sitten väläytettiin semmonen eräs lääke, ei ole unilääke, ei ole rauhoittava lääke, ei ole kipulääke. Ja sanoi, että vois kokeilla sitä nyt parina iltana, rauhoittaisiko se olova ja noita jalkoja. Kävin sitten eilen illasuussa hakemassa 4 jälkeen apteekista sen ja otin ennen kuin oli alkanutkaan oireet. Viime yönä nukuin 7,5 tuntia yhdellä ihan pienellä herätyksellä. Ja uskotteko muuten, että tuntui juhlalliselta aamulla kun heräsin, että sain nukkua. Miten paljon sitä arvostaa sitä nukkumista pitkän valvomisen jälkeen. Ja nyt on niinku niin hyvä fiilis verrattuna näihin menneisiin päiviin. Ja oikeesti tuntuu siltä, että nyt on taas turaukko elossa. Josko se nyt ruppeis kääntymään sitten parempaan päin ja kahtokohan mikä näkyy. Aurinko.
rupes kääntymään parempaan päin ja alkas olla ne pahimmat vierotusoireet ohitse. Tällä hetkellä ihan rehellinen on, niin ei tunnu minkäännäköisiä vierotusoireita. Ei mitään. Nyt on siis torstai aamupäivä. Kello on jotta 10:30 ja pakkasta on 6 astetta, mutta se nyt ei vaikuta tähän. Tuossa on, että on hyvällä mallilla. Ainakin nyt. Mie nyt kokeilen vielä tänään sitä samaista lääkettä. No voin mie sen verran sanoa, se on Parkinson tautiin liittyvä lääke. Vanha lääke. Ei oo Pramipexolle. Pramipexolle on mulla ollut käytössä jo pitkään noihin levottomiin jalkoihin, mutta se on nyt niin paha, että se ei auttanut tässä tilanteessa. Niin, tämän illan kokkelen vielä sillä uudella ja sitten jätän sen pois ja kokkelen seuraavat päivät Pramipexolella. Josko se pitäisi jo nuo levottomat tilat kurissa. Se on niin viheliäinen vaiva, että sitä ei niinku oikeesti voi kukaan uskoa semmonen, kuka ei ole sitä kokeillut. Se on siis aivan järkyttävä. Sitä kysystä monena illasussa ja iltana ja yönä sen 8-10 tuntia kärsi siitä levottomista jaloista ja muuten sitten vaan levottomista aloista, ettei pystynyt nukkumaan, niin se ei kuulkaas hirveesti naurata siinä vaiheessa. Niin. Mutta viime yönä sain nukuttua ja kyllä teki hyvää. Ai että. Nyt on torstai, huomenna on perjantai ja lähden huomenna mahdollisesti tekemään pienen reissun. En tiedä ihan tarkkaan minkä aikaa siellä on, mutta en pitkään. Voi olla ihan päiväseltään käynti. Siitäkin ottaa video sitten varmaan viikonloppuna tai jossain vaiheessa. Katsotaan mihin se turaukko päätyy. Tällä kertaa. Nyt alkaa olla oikeasti semmoinen olokin, että saattaisi pystyä huomenna lähtemään. Ja ihan hyvältä tuntuisi käydä vähän muussa nurkissakin pyörähtämässä. Tai en tiedä nurkkaan kestoako mennä, mutta kuitenkin muualla pyörähtämässä. Mut ihan halusin vaan nyt tuoda tässä videolla tämän ilmi, että parempi on suunta ja en tiedä vaikuttiko se uusi lääke sitten viime yö osalta vai rupesko ne vaan menemään ne oireet ohi vai mikä auttoi sitten. Eilen tietysti magnesiumia vähän enemmän ja tai muutamana päivänä jo rautatablettiakin ja merisuolamurusia kun vähän imeskelin ja mitä näitä nyt on. Kuitenkin näitä ihan yleiskonsteja, niin niitä siinä kokeili. Mikä vaikutti sitten, en tiedä. Mutta pääasia kun sai nukuttu, se on niinku ihan älyttömän hyvä homma. Ja eritoten en muistanut videon alussa sanoa, niin ihan älyttömän iso kiitos teille katsojat. Olette ollut kyllä mahtavasti tukena ja tsempannut. En tiedä, olisiko tästä muuten päässyt tälleen yli. Se on siis ihan älyttömästi tuonut voimaa ja tahdonlujuutta. Ja pitää nyt tiukasti siitä kiinni, minkä päätöksen teen, että se loppuu nyt, niin se loppuu nyt. Ja se loppuu. Itsenäisyyspäivänä. Ja aion myös pitää kiinni siitä. Siinä ei lipsuta. Se on semmoinen homma, että minkä päätöksen on tehnyt, niin siitä pieni. Mutta tässä on niin kuin pikkuhiljaa taas päässyt askareisiin kiinni ja tuntuu, että niin kuin
olisi taas uusi aikakausi alkamassa. Ja vielä nyt voin sanoa tässäkin videolla, kun on edellisellä kisnannut, niin edelleen siellä on taustalla se nivelpsori ja vanhat selkäongelmat leikkausperäisiä. Ja ketkä nyt on tullut uutena seuraajana, niin 2020 leikattiin pullistumaselästä ja siitä jäi sitten ongelmia. Pullistuma hävisi ja ne oireet hävisi silloin, mutta pahalainen teki hirmuisen arpikudoksi sinne ja se painaa hermoja ja siihen on hermokipulääkkeet menossa. Ja semmoinen hermokipulääke, mikä auttaa myös käytetään levottomien jalkojen hoidossa ja se on menossa ja auttaa. Pystyn toimimaan jo ihan kohtalaisesti, mutta en pitkiä aikoja kerralla, että se on aika lyhyt aika, mitä pystyy seisalla olemaan. Mutta niin kuin sen lonkkaleikkauksen kohdalta, kun sain sen tekonivelen, niin se on siis ihan uskomatonta, miten se on hieno, kun sen sai pois sen 247 säryn pois niin kuin sitä lonkasta. Se jäätävä kipu, mikä oli ihan koko ajan, yöllä päivällä nukkuessa pitkällä istuessa seisallaan kyleillään mahallaan. Kaikin päin. Se oli ihan koko ajan. Et toki ne vahvat kipulääkkeet, mitä söin pitkään. Kipulääkkeet on ihan hyvä asia kyllä ja niitä pitääkin silloin käyttää. Mua ei siinä kenellekään lanttu kestä sitä, tai ainakaan kovin monella kestä lanttu sitä kipujen kanssa elämistä niin kuin yötä päivää. Että toki ne lievitti sitä kipua, ja, mutta ei ne poistanut nekään ne vahvat. Ja niitä pitää käyttää ja se niin kuin itsekin silloin mietin, että se on sitten sen ajan murhe, kun niistä pitää luopua, että se kärsitään sitten ja se vierottautuminen ja nyt se on käsillä ja uskoisin, että pahin on takana. Ja en muista sanoa, kun jossain vaiheessa tämä video vähän muisti pätkiin. Se 4. päivä oli pahin. Kyllä. Sanotaan 3. ja 4. päivä. 5. päivä eilen jo rupesi helpottamaan jonkun verran. Ja nyt on jo ihan niinku uudesti syntynyt olo. Niin voi sanoa. Mutta tämmöistä kuulumista taas tästä samasta asiasta ja ohomista. Tiedätte, missä mennään, kun se kuitenkin aika monia kiinnostaa, mikä on tilanne. Ja hyvin siellä olette elänyt mukana tässä ja tsempannut ja kannustanut ja on saanut voimaa teidän kommenteista. Ja monia kiinnostaa ja monia ei varmaan kiinnosta pätkän vertaakaan, mutta se voi olla kahtamatta. Huomenna reissu näillä näkymin, jos ei mitään muutoksia tule, kummallisuuksia. Ja kaataan mitään viikonloppuna ja ensi viikolla päästään sitten vähän askareisiin. Kohti joulua, sehän on joulua jo 1,5 viikon päästä. Jotakuinkin. Näillä mennään eteenpäin ja vielä kerran ihan älyttömän iso kiitos teille, kaikille katsojille ja kommentoijille ja mukana olijoille ja tietenkin läheisille. Läheiset siinä on isona tukena ollut myös. Ei heitä pidä unohtaa, mutta sitä vaan pitää niin kuin itse pian itsestään selvyytenä silleen sitä, että ne niin kuin on siinä aina mukana ja hyvin on tukemassa kaikkia. Niin, heillekin myös kiitos, kyllä. Totta kai. Ja kyllä heitä on kiittänytkin. Mut näillä mennään viikkoa eteenpäin ja nautitaan nyttenkin pakkaspäivästä. Aurinko vähän näyttäytyy, se on vuoden pimeintä aikaa nyt. Onko se tää viikko ja ensi viikko? Hetkinen. Ja kun se kääntyy
Kääntyykö se jo tämän viikon lopulla niin kuin siinä valostumman päin? No kuitenkin ennen jouluahan se taitaa olla. Tänä aamuna kahoin tuosta sääsovelluksesta niin päivän pituus 5 tuntia 15 minuuttia. Tai tuo poreika vai ilmatieteen laitos, kumpi se nyt olisi. Että ei ole kovin pitkä päivä, niin kuin nyt näkyy, kello on 10:30 ja aurinko on noin alla, niin se kohta rupeaa laskeutumaan. Että hyvä, kun tullaan vähän näkyviin eteensä. Mut jatketaan näillä eteenpäin ja katsotaan, mitä siltä tarttuu kameraan siltä reissun päältä. Ihan pieni reissu, ei ole mikään pitkä, mutta kuitenkin toiselle paikkakunnalle. Mut siitä sitten lisää ja nyt toivottelen teille kaikille oikein hyviä torstain jatkoa ja viikonloppua, jos ei nähdä enää ennen viikonloppua. Ja tietenkin sitä jouluodotusta. Kahdellahan taas. Ei kun morjesta.